pelannut kaikissa Lahden 19 veikkausliigakamppailussa. Ja näin soi erotuomari Jari Järvisen pilli ja peli lähtee käyntiin. Kertaalle lentänyt suihkun puolelle kotiottelussa JJK:ta vastaan ja saman tien sitten Lahti on pakotettu ensimmäiseen vaihtoonsa. Mikko Kuningas tulee kentälle ja uusi vahvistus Henri Anier ilmeisesti loukkaa siinä sitten kylkeään tilanteessa. Kylkeä siellä pidellään. Toivotaan, ettei mistään ihan hirveän vakavasta ole kysyä. Pelin rakentelu, se ei meinaa ottaa onnistuakseen Lahti. Hyvin pitää tuota keskialuetta hallussaan ja loistavasti Paananen rakentaa ja Hertzille pelataan hienosti paikka. Hertz edelleen ja Simonowski pääsee törkkäämään, mutta Uusitalo torjuu. Olipa uskomattoman hienosti rakennettu tilanne. Siinä se kuivuu kokoon. Tässä vielä tuo edelleen tilanne, miten hienosti Lahti tämän rakentaa ja ennen kaikkea Aleksi Paananen pehmeällä kosketuksella Hertz ja antaa siinä fiksusti vielä Simonowskille, joka pääsee törkkäämään. Ei oikein kunnon laukausta saa aikaiseksi. Mutta pääsee kuitenkin ensimmäisen kerran yrittämään maalintekoa tässä ottelussa. Näin tulee lupa vapaa potkulle. Kuningas laukoo hyvin ja laukoo niukasti maalin yli. Ei ollenkaan hullumpi yritys Mikko Kuninkaalta, joka siis kaksi maalia tällä kaudella onnistui. Vapautti lahtelaispelaajat ja lopulta Marko Simonowski pääsi maalintekoa yrittämään. Paananen jälleen pallossa. Hostikka mukana vasemmasta laidasta, Rafinha vastassa. Hostikka jakaa hyvin sinne Simonowski, mutta paitsi on lippu nousee ja tätä maalia ei hyväksytä. Siinä erinomainen yritys kuitenkin vierasjoukkueelta. Ja Simonowski näyttää sinne avustavan erotuomarin suuntaan. Ei Bansalle pelata, vaan Akseli Pelvas tulee sieltä kärjestä vähän tekemään itseään pelattavaksi oikean laitaana. Rafinha. Ja HJK rynnistää puolestaan kärkeen sitten Pelvaksen laukaus ja Valencic tulee ahnaasti kakkospalloon, mutta lopulta mustapaitojen puolustustilanteen selvittää. Vasjutin ehkä vähän hassusti torjuu siinä pallon pitkin. Lahti tulee, Hertzi menee nurin eikä pysty palloa hallussaan pitämään. Rafinha. Ja sitten kammottava harhasyöttö, Simonowski pääsee siinä nokikkain Uusitalon kanssa, mutta Uusitalo selvittää. Aivan kardinaalinen munaus Rafinhalta ja Markus Uusitalo joutuu siinä venymään pallon tielle. Tässä nähdään vielä uudestaan. Mosa pelaa pallon Rafinhalle. Rafinha ei nyt sitten katso ollenkaan siinä alakertaan, vilkaisee ja siinä. Siellä on kuitenkin ensimmäisenä Henrik Helmke paikalla, sitten Aapo Halme. Aika ronski taklaus ja siitä Lahden vaihtopenkki vaatii jopa suoraan punaista korttia Aapo Halmeelle. Ja ainakin tuon livekuvan perusteella ei se nyt mikään huutava vääryys olisi ollut, jos siitä olisi suora punainenkin nostettu. Tässä vielä uudestaan tuo tilanne. Aapo Halme tulee sieltä. Ja kyllä vain ehdottomasti suoran punaisen paikka. Ei mitään kysymystäkään. Sieltä toimitusboksiin, mutta HJK-puolustus siivoaa kuitenkin nopeasti. Hertz pääsee laukomaan oikealla jalallaan. Mutta selvästi maalin ohi. Mosa rikkoo siinä lahtelaispelaajista Marko Simonowski. Ja sitten Antoni Annan vielä tulee ja sitten tapahtuu vihelyksen jälkeen. Annan Jovanowski ja aika kovaa tönimistä siellä nyt sitten on. Kaksi siinä aivan kuvaruudun vasemmassa reunassa Antoni Annan. Ja kyllä siinä kieltämättä vasemmalla kädellä tuollainen lyönti liikkeenä oloinen liike nähdään. Siinä hetkiä mennään tästä ensimmäisestä jaksosta. Näin pilli soi. Lahdit eivät ole ihan hirveästi torjuntoihin joutuneet. Tässä puolestaan Hassan Cesar repii Pelvasta. Siitä peli saa jatkua, kun hyötynäkökohta katsotaan. Valencic, Mensah mukana hyökkäyksessä. Mensah edelleen pallossa, sitten lähtee vasurin kuti, mutta se kilpistyy Lahden puolustajiin. Annan Mensa uudestaan ja tilanne jatkuu edelleen. Vieläkin pallo elää siellä. Bansa pääsee laukomaan, mutta jälleen on Lahden puolustustiellä. Mosa, kova keskitys takatolpalle. Valencic komean kuvion päätteeksi pääsee tykittämään vasurillaan, mutta tykittää kuitenkin taivaan tuuliin. Tästä ensimmäisen 4,5 minuutin aikana tälle jaksolle ole näkyvissä. Nyt sitten Pelvassa on päästä sieltä läpi ja pääseekin. Ja sitten Jovanovic Pelvassa kontaktissa. Ei rangaistuspotkua näyttää. Jari Järvinen, vaikka siellä on Akseli Pelvaksella kenkäkin irronnut ja todella kova tilanne nähdään siellä FC Lahden rangaistusalueella. Tässä vielä uudestaan Pelvas, Jovanovic viittoo siinä. Viittoo
paitsiota ja astuu siinä kyllä pelvaksen kanta päälle, mutta oliko rangaistusalueella vielä tuon vakuuttava erikoistilanteessa tällä kaudella. Ja sieltä tulee seuraava maali HJK:lle erikoistilanteista. Hannu Patronen taitaa olla jälleen se pelaaja. Eipäs olekaan, kun tämä tuomio vedetään takaisin. Se tulee täältä näin. Ja oliko sitten rike vai miksi tuo vihelletään pois? Bansa oikealla. Haastaa. Hostikkaa menee ohi Hostikasta. Bansa boksiin keskitys. Sitten annan vetopaikka vaarallisesti pomppii ja kulmapotkuksi lopulta pomppii. Siinä ennakkoluuloton haastaminen Enok Bansalta ja Antoni Annan kuvissa oleva gaanalainen pääsee siitä yrittämään. Paananen, Helmke. Helkkeltä hyvä avaava syöttö Kunikalla. Todella paljon tilaa keskustasta. Se sai vasemmalta. Ja nyt tulee Lahti vaarallisen näköisesti. Nopea jatko. Sitten Hertzin paikka. Hostikka jatkotilanteessa. Keskitys boksiin. Taka-alueelle tulee Kuningas, mutta Pirinen hoitaa helpon näköisesti tuon tilan. Kunikalla todella paljon tilaa keskustassa. Hyvä levitys vasempaan laitaan Hassan Sesaille, jolta hyvä syöttö myös sinne boksiin. Simonowski hakee suoraa törkkäystä maalia kohti. Vai hakiko sitten Lorenz Hertzia kohti? Joka tapauksessa vaarallinen tilanne siitä syntyy. Rafinha, Bansa lähtee pystyyn, Rafinha, Bansan siihen, no edellinen tilanne, Bansasta pomppaa pallo, Jovanovic, no se on aika lailla kyllä mielestäni siinä rintakehässä. Sitten Vincent ja HJK pääsee kahdella kolmea vastaan, Bukui, Jean-Jacques Bukui ensimmäistä kertaa kunnolla hallitusti pallossa, Bukui leikkaa siihen keskustaan, laukoo ja laukoo niukasti maalista ylitse ja lopulta pallo kiertää sivurajasta yli. Nostaa lähes koko orkesterin sinne boksiin. Keskitys tulee, mutta ensimmäisenä mustapaidat välissä. Mensa ei pääse siitä laukomaan ja näin soittaa tuomarin Jari Järvisen villi pilli. Tämä ottelu on päättynyt Helsingin.